Kello on nyt 10 ja me herättiin just. Ja nyt me mennään syömään aamupalaa ja sitten me lähdetään lenkille. Chitty bang. And we pretty much amazing. Yeah. Mind your manners. Noniin, laitamme jokoon lisää ilmaa, tässä näihin renkaisiin. Sitten lähdemme tallille. Nyt olemme matkalla tallille. Siinä ajaa Veera. I've been keeping it true. Hotel good, long as I can keep the view. Like, damn, how high are we? You gotta gamble in this life, Charles Bar. I'm overprotected, do the dopest of methods. Now my vocal perfected, this is audio breakfast. Yes, so tell a hater here's a slammer. I know they hating on us, but mind your manners. Sinne lähti. Mä pelättiin, että mä kamppaan. Kamppaat sen, voi Sara. Se varmaan repeilet sitten. Okei, nyt mä oon aloittaa, kun mä puhun. Et tippunut! Oho, ei tippu. Ei se tehdä mitään, jee. Ui. Tulimme juuri ratsastamasta ja tiputtiin yhteensä 5 kertaa. Ja Veera tosiaan tippui sillä ihan kunnolla. Ja niin. Ja me mentiin ehkä puoli tuntia 45 minä. Emme tiedä. Minkin verran ja Lilli oli vähän reippailla päällä. Ja se Harja ihan takussa. Chitty bang. Ajotaidot. Ruokitaan bonit. Nyt Veera vie noi kottarit tonne ja sit me lähdetään kotiin ja syödään ja näin. Niin. Me ollaan nyt menossa pyörällä takaisin Saralle. Sitten me syödään ja sitten me lähdetään toiselle talvelle. Siis siellä on niinku Saran bonit ja sitten me... mitä muuta sanoa? Mä en muista! Sitten me ollaan siellä tallilla ja pestään Aramis ja huomenna on kisat. Lähdemme tallille. Mukavaa sua. Hehehe. And we pretty much amazing. Yeah. Mind your manners. You hear me? And all the people should be raising their glasses. Flow crazy, celebrating the madness. I never thought I would deliver no classics. Then I hooked up with them and they delivered more classics. I've been keeping it true. Hotel good, long as I can peep on the view. Like, damn, how high are we? You gotta gamble in this life, Charles Bar. I'm overprotected, do the dopest of methods. Now my vocal perfected, this is audio breakfast. Yes, so tell a hater here's a slammer. I know they hating on us, but mind your manners.
I arrive, will I? Black-eyed I am, I surprise will I? And I can't rely on another guy. I was caterpillar into a butterfly. I'm living in the moment, why won't you go? Ai minä. En mä tiedä. No kastelo oli kiva. Ja sillä oli kiva laukka. Ainakin kevyysistä. Mut mä en oikein osannut ratsastaa sillä. Ja sitten oli vähän kääntämisongelmia. Mut se on kyllä muuten kiva. Ja mä söin kyllä. Kastella oli kiva, mutta mä en ollut mennyt sillä pitkään aikaa sillä ei kunnolla. Niin kyllähän se silleen välillä meni muodossa, mutta sit välillä se menikin joku kameli. Niin. Ja sit näillä esteillä se oli ihan kiva parin, mikä tää ohituksen, niin paria ohitusta lukuun ottamatta. Niin. Kastelo on kiva poni. Näin, se on paras poni. Me ollaan nyt hoidettu ja ratsastettu kassu, niin me mennään nyt Aramiksella. Go and own it, and we don't got the spirits. At least we took Corona or the sake, homie. I'll be sipping tight, cool, and you get the wrong number if I don't like you. Say I'm the man, tell me why I gotta lie to anybody. I'm the best, girl. Let me advise you. Why? Because I'm feeling invincible. Junior high school, I had a crush on the principal. I guess I was turned on. Vähän mallikelpoisempi suoritus kastelun. Didi! So lately, been wondering who will be there to take my place when I'm gone. You'll need love to light the shadows on your face. If the great wave shall fall, yeah, fall upon us all, then between the sand and stone, could you make it on your own? If I could, then I would. I'll go wherever you will go, way up high or down low. I go wherever you will go. Maybe I'll work out a way to make it back someday towards you, to guide you through the darkest of your. Sara tekee sykelöitä, se vähän kastelee harja. If a great wave shall fall, yeah, fall upon us all. Well, I hope there's someone out there who could bring me back to you.